Ylen tasa-arvoteko oli urheilun tasa-arvon lisääminen meidän lähetyksissämme. Ylen urheiluruudussa naisten urheilun osuus on kasvanut reilusti ja muun muassa viime kesänä naisten jalkapallon MM-kisat tehtiin samalla standardilla kuin vastaavat miesten kisat. Tarkastelimme naisten ja miesten tasa-arvon toteutumista vammaisliikkeen päätöksenteossa. 1990-luvulla ainoastaan kolmannes naisista oli vammaisjärjestön hallituksissa ja esimerkiksi Invalidiliiton liittoneuvostossa. Kriisikeskus Monika laajensi matalan kynnyksen palvelutarjontansa väkivaltaa kokeneille naisille ottamalla käyttöön verkkopalvelun, joka mahdollistaa avun hakemiseen valtakunnallisesti myös niille, joille avun piirin pääseminen on muulla tavoin vaikea. Osallistuminen on maksutonta ja on mahdollista myös nimittömästi ja verkkopalveluja tarjotaan useilla eri kielillä. Women in Film and Television Finland järjesti mentorointiohjelman, jonka tarkoituksena oli lisätä naisten työllistymistä audiovisuaalisella alalla, jossa naiset toistaiseksi työllistyvät edelleen huonommin kuin miehet. Vantaan kaupunki haluaa olla tinkimätön tasa-arvon edistäjä. Sen takia kutsuimme huhtikuussa 2019 kaikki suomalaiset naiskaupungin ja kunnanjohtajat verkostoitumaan ja keskustelemaan Vantaan kaupungin talolla. Suomen olympiakomitea toteutti useita tasa-arvotekoja ja pääpaino meillä on tasa-arvotyössä ollut johtamisessa ja toteutettiin muun muassa Johtaa kuin nainen -hanke. Olemme levittäneet ajatusta tasa-arvosta myöskin muihin toimituksiin ja tämä näkyy myöskin laajemmin yhteiskunnassa. Urheilussa tasa-arvoon on lähivuosina kiinnitetty entistä enemmän huomiota. Päätöksenteossa naiset ovat edelleen aliedustettuina. Sen takia me olemme kouluttaneet naisia liikunnan ja urheilujohtotehtäviin. Täällä teoilla paransimme naisiin kohdistuvan väkivallan vastaisia palveluja Suomessa ja niiden saavutettavuutta erityisesti naismaahanmuuttaneille. Mentorointiohjelma oli niin suuri menestys, että toistimme sen heti seuraavana vuonna uudelleen. Ja tulevaisuudessa aiomme järjestää saman mentorointiohjelman yhteistyössä Aallon kanssa. Tarve tasa-arvoteoille alallamme on todella suuri. Pelkästään viime vuonna WIFT järjesti 19 erilaista jäsentapahtumaa tai projektia hankkeen tiimoilta. Kunnallishallinto on naisten hallintoa. 80% meidän työntekijöistä on naisia. Meillä on Suomen suurimmat naisalat meillä töissä. Mutta kaupungin ja kunnanjohtajista vain 25%, joka neljäs on nainen. Sen takia on tärkeää, että me verkostoidutaan, jaetaan hyviä kokemuksia ja tällä tavalla vahvistetaan kuntien tasa-arvotyötä ja naisten johtajuutta kunnissa. Selvityksessä kävi ilmi, että naiset ovat keskimäärin hyvin edustettuina valtakunnallisten vammaisjärjestöjen hallituksissa. Toki on järjestöjä, joissa naiset eivät mahdu puheenjohtajistoon. Tulevaisuudessa tarvitsemme entistä enemmän vammaisjärjestöjen ja tutkimuslaitosten yhteistyötä. Tasa-arvo vaatii tekoja. Olemme saaneet todella paljon aikaan. Ilmoita sinä organisaatiosi tasa-arvoteko ja tule mukaan!